Kontaktoidaanko teidän yrityksessä asiakkaita riittävästi tai tuottaako se haluttua tulosta? Asiakkaiden ensikontaktointi on myyntipolun oikeastaan yksi vaikeimpia osa-alueita ja se on meidän erityisosaamisen ydintä. Me Hahalla halutaan tarjota jokaiselle yritykselle meidän uutta puukkausvalmennusta myyntitiimien, myyntitoiminnan ja varsinkin ensikontaktoinnin tehostamiseen. Me tiedetään, miten onnistunut asiakaskokemus luodaan ja mitä nykypäivän puheluilta odotetaan, koska me puukataan itse päivittäin työksemme ja sovitaan jatkuvasti tapaamisia meidän asiakkaiden kalenteriin. Me valmennetaan niin myyjiä kuin myyntijohtajia. Puukkaus kuuluu myyjän työhön. Soittojen täytyy sujua ja tekstin täytyy tulla sujuvasti, jotta saadaan sovittua niitä uusia asiakastapaamisia kalenteriin. Myös se puhelun soittamisen psykologian selättäminen ja tiettyjen pelkojen voittaminen kuuluu meidän valmennuksen sisältöön. Kun se myynti ja puukkaus sujuu, niin myöskin myyntijohtajan on helpompi johtaa. Käytännön ymmärrys puukkaamisen toiminnasta auttaa asettaa myyntitiimille tavoitteita, mutta sitten myöskin tukeen sitä myyntitiimin toimintaa. Meidän puukkausvalmennuksen jälkeen koko teidän yrityksen myyntitiimi tietää, miten asiakaspuhelusta voidaan saada tuloksia sekä hyvä mieli. Mikäli kiinnostuit meidän puukkausvalmennuksesta, klikkaa video alareunassa näkyvää linkkiä, jätä meille yhteystiedot ja me ollaan suhu yhteydessä.